Moikka taas. Kiva nähdä. Mulla on taas tulla sohvan nurkassa pieni karvakaveri Arttu Koira. Katsotaan, laulaako se meidän kanssa vai nukkuuko se vaan päiväunia. Tänään me lauletaan lauluja valkoisista linnuista ja pyhästä hengestä. Monesti se pyhä henki on semmoinen, että sitä ei oikein tiedä, että mikä se oikein on. Me kristityt uskotaan kolmiyhteiseen Jumalaan, Isään, Poikaan ja Pyhään Henkeen. Siitä muodostuu risti. Ja Pyhä Henki on semmoinen asia, mikä on monelle aikuisellekin vaikea ymmärtää, että mikä se oikein on. Pyhä Henki synnyttää meissä rakkautta ja tahtoa auttaa niitä lähimpiä ihmisiä, lähimmäisiä. Mutta ennen kuin me aletaan laulamaan niitä lauluja, moikataan ihan ensimmäisenä. Ilo meillä irti on, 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 sinä kun täällä oot. Moi! Lauletaanpas vielä toisenkin kerran. Ilo meillä irti on, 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 sinä kun täällä oot. Moi! Kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydämeen. Siellä hiljaa kujertaa taivaan Isän kunniaa. Kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydämeen. Lähdetään yhdessä laulamaan tätä laulua leikkien. Voit tehdä käsistä pienen kyyhkysen, joka lentää. Kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydän. Siellä hiljaa kujertaa taivaan Isän kunnia. Kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydämeen. Siellä hiljaa kujertaa taivaan kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydämeen. Ihan pienten lasten ja vauvojen kanssa voi tätä laulua laulaa niin, että heiluttaa lapsen käsiä siellä sivulla ja laittaa kädet sykkyrälle sinne vauvan tai pienen lapsen rinnalle. Ja sitten voi vielä taivaan Isää kunniaa kiittää siellä lopussa. Ja kun se kujertaa, niin siellä voi vaikka vähän kutitella. Monesti sitä kutiataan. Miten sitä sanotaan? Alkaa kutittamaan täältä näin, kun kutittaa. Mennään vielä toisen kerran ja voitte ottaa pienten lasten kanssa kädet mukaan ja laulaa sillä tavalla. Kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydämeen. Siellä hiljaa kujertaa taivaan Isän kunnia. Kyyhky pieni valkoinen pesän tekee sydämeen. Pyhää Henkeä usein kuvataan valkoisena kyyhkysenä, mutta sitä kuvataan myös tuulena.
mutta mistä se tuuli tulee ja minne se menee? Sitä ei nähdä voi. Mistä se tulee ja minne se menee? Puissa vain hiljaa soi. Mistä se tulee, minne se menee? Sitä ei nähdä voi. Mistä se tulee, minne se menee? Puissa vain hiljaa soi. Mistä se tulee, minne se menee? Sitä ei nähdä voi. Mistä se tulee, minne se menee? Puissa vain hiljaa soi. Nyt voit lähteä laulamaan tätä laulua mun kanssa. Kertosäkeessä voit aina ihmetellä, että mistä se tulee ja minne se menee, kun sitä ei nähdä voi. Ja säkeistön aikana voit tanssia. Jos sulla on huivi, voit ottaa huivin. Tai sitten jos siinä on äiti tai isä tai joku aikuinen, niin otappa se tanssikaveriksi. Lähdetäänpäs ensin ihmettelemään, että mistä se tulee ja minne se menee. Mistä se tulee, minne se menee, sitä ei nähdä voi. Mistä se tulee, minne se menee, puissa vain hiljaa soi. Ja sitten tanssitaan. Kysellään, että mistä se tulee ja minne se menee. Ja lopussa laitetaan kädet tuonne sydämelle, kun sydän vain hiljaa soi. Mistä se tulee, minne se menee, sitä ei nähdä voi. Mistä se tulee, minne se menee, sydän vain hiljaa soi. Sydän vain hiljaa soi. Sydän vain hiljaa soi. Pyhä henki toimii täällä sydämessä. Siellä on rakkauskin, eikä me sitä rakkauttakaan oikein voida nähdä, mutta sen rakkaudenkin me kyllä tunnetaan, kun siellä vanhempi rutistaa oikein kovasti syliin tai suukottelee. Se on sitä rakkautta. Ja sekin on rakkautta, kun sanotaan, että pitää mennä pesemään hampaat ja nukkumaan ajoissa. Sekin on rakkautta. Ja se tuntuu täällä. Kiva, kun olit laulamassa mun kanssa lauluja pyhästä hengestä, kyyhkysistä. Se oli se kyyhky pieni valkoinen. Ja tuulesta. Molemmat ovat semmosia asioita, millä pyhää henkeä kuvataan. Ja vaikka me ei niitäkään, sitä tuultakaan voida nähdä, niin silti se on olemassa. Näkee, että tuolla puut huojuu tai liput liehuu tai hiukset hulmuaa.
Ennen kuin lopetellaan, niin laitetaan vielä soittorasia yhdessä kiinni. Okku valmis. Sitten laitetaan. Olisiko siellä se tuuli, joka ulvoo? Suljen ihanan soittorasian, kierrän lauluni kippuraan. Muiston mukavan taskun taputan, siihen saakka kun tavataan. Kiitän kumarran, niian vilkutan, pian taas yhdessä lauletaan. Taivaan isälle lausun kiitoksen, siunaa matkamme kotiin. Pian taas nähdään, moi moi! Nukukko sä vielä? Se nukkuu vielä. Annetaan sen jäädä siihen nukkumaan. Moi moi!